on tietysti niitä kappaleita, että kun ne soittaa ensimmäisen kerran läpi, niin tulee jo semmoinen kehollinen tuntemus, että menee sähköä ihossa ja näin, mutta sitten on myös sellaisia kappaleita, jotka aukeaa sitä mukaan, kun niitä oppii. Ja jotenkin esittäjänä mä en haluaisi liian tarkkaan edes määritellä sitä, koska mun tehtävä on esittää mahdollisimman niin kuin hyvin tai löytää sieltä se idea, että mä itse asiassa nautin ihan äärimmäisen monenlaisesta uudesta musiikista. Sitten myös ihan uudet soittotekniikat, koska se suhteen laajentaminen siihen instrumenttiin, että mitä kaikkea sieltä voi saada esiin ja nimenomaan se, että minkälainen vapaus voi syntyä siihen soittamiseen sen kautta, että soitin on niin kuin kokonaisena käytössä. Tämä on niin kuin aika hyvä läpileikkaus, tämä meidän ensemble-konsertti tuossa pohjoismaisilla musiikkipäivillä, koska siinä on myös johdettuja ensemble-teoksia, mikä on ehkä suuri rikkaus myös yhtyeessä, että ei olla pelkästään kvartetti tai pelkästään ensemble, vaan sen sisältä löytyy erilaisia kokoonpanoja, jolloin soitetaan niin kuin paljon puhaltajien tai lyöjien tai pianon tai elektroniikan tai minkä tahansa kanssa, että se tekee niin kuin työstä hirveän paljon rikkaampaa, hyvin mielekästä, opettaa paljon asioita. Siellä soloesityksenä Perttu Haapaselta tilaamani Lost Boys. Ja se on siis viululle, elektronikalle ja videolle. Eli mä soitan kamarimusiikkia elektroniikan ja videon kanssa, koska monet asiat on taimattuja. Joo, itse asiassa mä tajusin, että siitä on nyt 20 vuotta suurin piirtein täsmälleen, kun säveltäjä alttoviulisti Max Savikangas pyysi mut mukaan juuri perustettuun uusinta kamariyhtyeeseen. Ja meillä on nyt siis ensi vuonna juhlavuosi. Ja jos mä nyt mietin, että mikä uusinnassa on parasta, että miksi yhä edelleenkin soitan uusinnassa, niin onhan se semmoinen joskus aika hillitönkin energia, mitä yhtyeen piirissä on. Lopulta kuitenkin se ydin on siinä musiikissa, että jos musiikki puhuttelee ja sitä saa soittaa hyvien tyyppejen kanssa, niin tietenkin se palkitsee kaikki vaivat.